Miten tämän päivän peli kulki teidän mielestänne ja mikä teidän joukkueen vahvuus oli? Oli tosi kiva, kun oli tämmöinen tasainen peli, että molemmilla joukkueilla oli hyvä mahdollisuus kyllä voittoon ja musta me pelattiin aika tasaisesti tänään, että kaikki oli hyviä ja kaikki onnistui. Oliko teillä valmista tietoa, minkälainen vastustaja teillä oli tänään, että minkälaisena vastustajana piditte Mynämäkeä? Ei kyllä ollut, että ihan ekaa kertaa pelattiin noita vastaan. Että. Miten teidän joukkue oli valmistautunut tähän päivään, että lähtikö se kulkeen odotetulla tavalla vai olisiko jotain parannettavaa jäänyt? No mun mielestä tämä peli kyllä lähti meneen aika hyvin ja kaikilla oli kyllä semmoinen hyvä fiilis tuohon peliin lähtiessä. Mene vaan, juokse täysillä juokse. Vastaan! 4. Sut palkittiin parhaimpana pelaajana teidän joukkueesta. Miten sun mielestä tämä peli meni? Hyvin. Mitä sä olit mieltä tästä Mynämäen joukkueesta? Mikä niistä teki kovan vastuksen? No, ne juoksi aika kovaa ja sitten ne löi aika kovaa. Mitä olisi voinut mennä paremmin? Ehkä vähän enemmän noin kiinniotot. Kotiin. Pääsee.